Moikista vaan kaikille! Tässä videossa me avataan Skin Clubin ilmaiset daily caseit. Ekana totta kai level 3 keissi. Avataan tää, täältä pitäis tulla. Jos saadaan toi, tässä kun samalla kun kuvataan, tää on aika hyvä. Noniin. Okei. Mä tiedän, että tää ei oo mikään. Tässä nää on musiikit pois. Sitten level 10. Taas jo kova. 50 tai 60. Ei edes nähty sitä. No, kyllä tästä silti rahaa saa. Okei, no siis. Mennään nyt upgradeen. Täältä upgradesta saadaan sitten. Mihin se hävisi se mun? Jaa, mä tuun ihan just. Mä en tiedä mihin se hävisi se mun. Eiks mulla ollutkaan sitä? Eiku ai niin joo, kun se oli se niinku mä olin saanut, joo mä twiikkaan. Mut elikkä näin tää tehdään, elikkä ekana otetaan tästä näin. Niin se chance voidaan 54%. Spinnataan tää. Saatiin tää, okei hyvä. Sitten me tehdään sama tällä. Sitten otetaan sen jälkeen, jos meillä on jää. No niin, tästä saatiin tässä 2 sentin. Mistä mä saan oikeesti nämä musiikit pois? Onko joku ollut nämä asetukset näppäin? Tossa. Noniin. Elikkä siis. Sitten. Ei edes tarvittu vielä avata tätä, mutta siinä me otetaan. Ei oteta ehkä toista tätä. Otetaan joku tarra vaikka. Otetaan vaikka tää. 54% chance. Tää on ihan hyvä chance. Yli puolet kumminkin. Ja me ei kun saadaan me. Ja niin tiukalla saadaan. Okei. Nyt meillä on 10 senttiä. Sitten kun vielä saatais tää, niin sit meillä olisi 15. Otetaan tää taas. Noniin. Ja tämän jälkeen me voidaan tehdä näillä samoin, jonka jälkeen meillä pitäisi pikkuhiljaa alkaa olla enemmän. Tätä me ei saatu. Vittu jos me saadaan tääkin. Oh my days! Oh my days! Mä oon ihan 100 varma kokea, että me ei saada, mutta sit me saadaan. Ei laiteta vielä 2. Otetaan tää. Pistetään. Pistetään tähän 1.5. 2. No tässä me päästään heti 10 senttiin, tää on ihan hyvä. Saadaan periaatteessa. Ei saatu tätä ainakaan, okei. Jos me nää pistetään, me saadaan 12 senttiä. Okei, ei, pistetään vaan 1. 75% chance. Tää on aika vaikea feilaa, mutta jos me feilataan, niin mä oon kyllä aika kova. Joo, ei feilattu. Ei vittu, me feilattiin. Ei vittu, toi oli lähellä. Nyt on pakko pistää joku hyvä, että me saadaan tästä 26 senttiä. Jos me tää saadaan, oh my days, jos me tää saadaan oikeesti chatti. Koska sit me saadaan melkein avattu jo keissi sillä. Veno! Ei, annakin. Me katsotaan, pitäisikö mä katson nopeasti, pystytkö mä refillaa vielä. Koska mulla on ollut lähiaikoina se. Koska mä sain uuden puhelimen, niin mä en ehkä vielä pysty refillaan. Kokeillaan, että sitä mä laitettu 10 tänne. Elikkä siis. Meillä on nyt täällä 10 sisässä. Avataan yksi tällainen, sitten avataan noita nyytitauneja. Tää on exclusive pois. Tässä on ihan hyvät chanssit saada. Aika. Mikä on maailman paras, mutta ei se myöskään mikään huonoa. Oh my days, mä luulen, että me saadaan toi. Tää on se vissiin ehkä paskin. Mitä? Me ollaan vähän hypättä. No, mutta on vielä 1 kun tähän rahaa. Meillä jää vielä 4 G tässä, me saadaan aveltua. Mitä paskoja keissejä vähän enemmän. Tosta tuli joku hyvä. Näytäks vielä lähellä toi oli? Me myydään tää, meillä on vielä 6 €. Me saadaan avattua jotain euron egen keissejä. Ei näitä hirveän halpoja viitti. Enkä mä noita nää haluun noita. No tässä Amber Glow, avataan yksi tällainen.
Tommutteen kun sais. Mä lautan tuolla. Mä kelpäis molemmat noista. Okei, sinne puukko. Tää on paskin. 60 senttiä. Tai vielä yksi. Tän jälkeen mennään niin paskoihin kessiin. Jos meille tulee joku inferno taas tästä. Sitten tulisi vaikka rahat takas tässä kessissä. Agent! Vittu tää on paska, tää on euro. No niin, katsit kun takas sit mennään. Ties mitä mä teen. Nyt avataan koko massilla yksi. Tää on nyt voitto tai ei. Koska mulla on ruoka tuolla venaamassa, mulla on ihan hyppää käydä. Tää on vitu hieno, mä oon silleen... Monster Melt Factory, niin... Missä se on? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Okei, chatti! Okei, jatketaan jo kohta. Oh my word! Okei.